oikein hienoa päivää ja terveisiä täältä Bastokin Metalworksista, johonka jäimme edellisellä kerralla Final Fantasy 11 pelailemisien merkeissä. Mission Rank 5.1 selvitetty ja saatiin tietää siitä, että, tai oikeastaan vietiin tieto siitä tänne tuota Bastokin presidentti Karstille ja hänen luotetuimmille neuvonantajilleen, että tosiaan Shadow Lordin tuon 20 vuotta sitten tapahtuneen Crystal Warin pääpahis, niin ilmeisestikin hänen sinettinsä on murrettu, ja emme ole varmoja, että onko tämä Shadow Lord jo päässyt nousemaan valtaan, mutta joka tapauksessa he miettivät asiaa ja yrittävät saada senaatilta sitten lupaa jonkin sortin työryhmään tai johonkin tämmöiseen retkikuntaan, joka lähtisi sitten tutkimaan tuota Castle Zvalia tuonne Xargabardiin, joka on siis vieläkin pohjoisempana kuin toi Beardausin Glacier. Keneltäs me saadaan muuten seuraava tehtävä? Täältä, Xargabard Land of Truths. Uskokaa tai älkää, niin tämä tehtävä, Mission Rank 5-2, on koko tämän alkuperäisen Final Fantasy 11 viimeinen missio, eli ollaan periaatteessa tämän alkuperäisen skenaarion läpäisemisen todella lähellä, mutta tokikaan en tule sitä missionia kauhean pitkälle menemään. Tässä videossa tarkoituksena olisi enemmänkin vain laittaa tämä tehtävä alulle ja sen jälkeen sitten vierailla vähän Xargabardissa eräässä muun tyyppisessä yhteydessä. Nimittäin pitäisi saada toi level 60 limit breakki auki, että saataisiin nostettua meidän tasoja tuonne 60, koska Xargabardissakin on sen verran kovia vihulaisia, että niille ei meinaa pärjätä edes tuolla 50 tasolla. Mutta Karsti on täällä. Good of you to come. The reason why I didn't have Nai or Iron Eater bring you here is because the secrecy of this mission. Elikkä täällä on erittäin salainen neuvonpito. Eli Volkeri tulee ainoastaanko meidän kanssa pitämään neuvoa tästä tilanteesta. Eli senaatti ei ollut samaa mieltä, että sinne Castle Zvaliin pitäisi mennä. Noiden Mithril Musketeersien ei anneta lähteä täältä kaupungista mihinkään. Ja kuten tässä nyt on tullut selväksi monessa yhteydessä tässä Final Fantasy 11, niin nämä suuret valtakunnat täällä Vanadielissä, niin ne ei halua sekaantua mihinkään, vaan ne haluaa vaan hoitaa omat asiansa. Että annetaan Sandorian hoitaa niin sen pohjoisen maan asiat. What do they think the musketeers are for? Joo, täällä mietitään, että noi sandorialaiset ajattelee, että Bastokki yrittää kalistella sapelia. Toki Karsti täällä myöntää, että Bastokki tekisi kaiken oman hyödyn tavoittelemiseksi, mutta nythän on ilmeisesti tekemässä jonkin sortin ryhtiliikkeen, koska täällä suljettujen ovien takana nyt käydään tätä neuvonpitoa. Eli Volkeriko meille antaa nyt sitten tehtävän annon, eli nyt pistetään tämä meidän seikkailija Castle Zvaliin käymään Beardausin ja Glacierin pohjoisimmassa kolkassa, Frozen Land of Xargabard. Se oli se paikka, mihinkä se retkikunta, jonka takaumat nähtiin tuossa Magicite-tehtävässä. Ja tiedämme sen tosiaan, että Volkerin setämies oli siellä sitten, joka murhasi sitten vahingossa Cornelian, mutta myös suuren osan siitä retkikunnasta. Ja täällä nyt tulee tämmönen tiedonjyvä. Tosiaan mehän tiedettiin, että Volkeri on ollut siellä 20 vuotta sitten kristallisotaa sotimassa ja päihittämässä Shadow Lordia, mutta siellä oli myös Zade, joka sen
sen Shadow Lordin pistipäiviltä ihan kokonansa, ja sen lisäksi siellä oli myös Sid, tämä meidän Metalworksin luotettu tiedemies. Your adventurers hold the future of Vanadiel in your hands. We cannot accompany you, but our hopes and hearts go with you. Jos näet Zadia, niin kerro hänelle, että hän ei ole minua vielä voittanut taistelussa ja pitäisi tulla minua haastamaan. Ja sitten tuollaiset välihuomautukset tuolta, että Protect ja Shelly sitten teho haipui pois. Niin, siinä välissä kun ette olet katselemassa, niin meikäläinen käväisi nappaamassa yhden tason lisää. Eli me ollaan tällä hetkellä nyt Warrior taso 51, Monk 25. Ja se syy, minkä takia tuon tason nappasin, on se, että nyt lennetään tuonne Jeunoon. Ja sieltä sitten otetaan meidän mentori maatilta, otetaan uusi tehtävä tuon tasokaton nostamiseksi. Ja tämä on itse asiassa tämä Limit Break-tehtävä, niin tätä on helponnettu huomattavasti siitä, mitä se on alun perin ollut, onneksi. Mutta tässä voi hyvinkin olla, että tulee muutama kuolema koettua. Elikkä täältä oikeastaan voitaisiin katsoa, että onko meidän kauppatavarat. Earthcrustallit on mennyt kaupaksi, mutta sitten Absorb Agi ja Dragonfoe Mambo on siellä vielä 70 tonttua. Kukaan ei ole sitä ottanut vielä tuota. Katsotaanpas, miten niitä on mennyt kaupaksi. Täällä on kumminkin mennyt, viime kuussa on mennyt, melkein joka päivä on mennyt noita kaupaksi noita. No ei nyt ihan joka päivä, mutta kuitenkin tosi paljon, että minkähän takia tämä meikäläisen Dragonfoe Mambo ei ole mennyt kaupaksi, en sitä tiedä. Mutta ei muuta kuin tänne Lude Gardensin, tänne Arkkiherttuan palatsin puistikkoon. Mentoriamme Maattia tapaamaan ja sieltä ottamaan vastaan Limit Break Quest osa 2. Ja Limit Break Quest osa 3, niin muistaakseni, niin on aivan älyttömän nihkeä. Se on melkein yhtä pitkä kuin oli se Mission Level 4, se Magicide-tehtävä, joka vei yhteensä 3 videota. Että saa nähdä, että jaksetaanko me kerätä niin paljon leveleitä. Well, you ain't even close yet. You're just getting started. Ajattelitko, että sinä oli vaikeaa edellisen questin kanssa? Seuraava askel. Totta kai. No niin, ja nyt Maatti kertoo meille. Jotkut pohjoisen luolastot ovat täynnä hirviöitä, jotka voivat löytää sinut, vaikka olet näkymätön. Elikkä Frigisaittia pitäisi löytää sieltä pohjoisesta. Ja kuinka ollakaan, niin meillä sattuu olemaan juuri tuo meidän Mission 5-2, niin se vie sinne sarkaparkiin, missä nuo Frigisaititkin on piilotettuna. Ja siellä on 3 semmoista, juurikin tuommoista monsteria, jotka näkee sut, vaikka sulla olisi se Circumspection päällä, eli vaikka olisi näkymättömyys ja äänettömyys päällä, niin ne silti sut huomaa ja tappaa. Se on ihan varma juttu. Ja sen takia joudummekin tekemään tämmöisiä, en nyt sanoisi aivan amokjuoksuja, mutta joka tapauksessa tämmöisiä niin kuin itsemurhajuoksuja, että käydään hakemassa aina se Frigisaitti ja sen jälkeen kuollaan, koska ei me pystytä tällä hetkellä vielä pärjäämään niille monstereille. Ja voitte vaan kuvitella, että minkälaista on ollut silloin alkuperäisen Final Fantasy 11 aikoihin, kun näitä ei ole vielä helpotettu, ei ole helpotettu vielä näitä Limit Break-questejä, niin sun piti tappaa ne monsterit, että sä sait yleensä sen Frigisaitin aukeamaan. Tai siellä oli joku semmonen jonkin sortin
jonkin sortin semmoinen voimakenttä, joka esti sun sen saamisen, sen Fritzisaitin, jos et sä ollut tappanut sitä monsteria. Siinä oli vielä semmoinen kauhia asia, että se taisi se monsteri jotenkin respawnata 15 sekunnissa tai jotain tällaista yhtä hirmuista. Niin, että jos et sä kerinnyt ottaa sitä Fritzisaittia siinä ajassa, niin sitten se monsteri hyökkäsi uudestaan sun kimppuun ja sun piti taas se tappaa. Ja todennäköisesti henki meni, koska ethän sä todennäköisesti aivan täysin toissa hyvissä sielun ja ruumiin voimissa on siis taisteluista selvinnyt. Ja sen lisäksi ne on varmaan tarkoitettu, että ne taistelut käydään täydellä 6 hengen joukkueella, tosiaan ihan ihmispelaajilla ja 55 tasoisilla sellaisilla, tai tietysti voi olla korkeampi tasoisiakin, jos jotkut on aikaisemmin mennyt sen saman questin. Mutta joka tapauksessa niin näillä meidän tämänhetkisillä Trust NPC-hahmomäärillä, niin sitä ei ole mahdollista. Veikkaisin, että ei ole mahdollista tehdä. On muuten aika hienot maisemat täällä Beudesine Glacierissa, ja samaa herkkua on tiedossa tuolla Zargabardissa, joka tästä itse asiassa voimme katsoa kartasta, että se löytyy tuolta luoteisnurkasta. Ja Bad Eye meidät halusi haastaa. Aika kaukaa se pystyy meidät aistimaan. Kuulkaas täältä pesee. Katsotaanpa kuinka kauan Bad Eye porskuttaa meidän kirveen edessä. Pikkuisen saatiin edellisellä kerralla kesimakua siitä. No, damitsit ilmeisesti hyppää tonne sen verran korkealle, että ei meinaa nähdäkään, että paljonko tekee elämää. Se on muuten, en muista onko tässä pelailun aikana puhunut siitä, mutta se on jännä juttu tuossa Final Fantasy 14 se, että ui mikä arkku siellä on, pakkohan se on kattoa mitä arvokasta sieltä löytyy. No niin, greater than 59, less than 91. Second digit is even, okei. Second digit is 456, eli se on 4 tai 6 on se second digit. No katsotaanpa, olisiko 74. Se on suurempi. 74. Se voi olla myös 76, mutta kokeillaanpa 84. Okei, se on 76. Sen täytyy olla sen lukon kombinaation. Kyllä. Ja sieltä treasure käsket meille. Potion 3, padded armor. Kyllä me voidaan padded armor ottaa. Myydään se sitten kaupassa pikkusen rahanaa lisää. Ja potion 3, se voidaan laittaa tuonne meidän säilöön, tuonne Mog's Houseiin, niin käytetään sitä vaikka sitten pahan päivän varalla, vaikka siellä viimeisessä tehtävässä sitten, kun vaan päästään sinne asti. Sinne Castle Zvaliin asti. Onkohan niin, että juostiin jo sen tiehaaran ohitte? Tuolla se tiehaara on. Joo, mentiin vähän liian pitkälle. Se on heti kun intoutuu pitämään tällaista monologia, niin ihmekään, että hämääntyy reitistä. Niin, siitä piti sanomani siitä Final Fantasy 14, että siinä kun sä pelaat soolona, niin nämä monsterit, mitä täällä maailmankartalla sun vastaan tulee, niin ne on huomattavasti heikompia, että sitten kun sä meet johonkin dungeoniin ihan kokonaisen porukan kanssa, niin niissä tulee yhtä nihkeitä kuin nämä Final Fantasy 11 monsterit, että siinä on semmoinen mielenkiintoinen muutos siinä
pelin dynamiikassa, että siellä vaikka sä niin kuin tavallisella maailmankartalla sä pärjäät soolona kun pelaat, niin suurimman osan ajasta ja kauhean paljon siellä ei mitään porukoita näykään sitten. Toki siitä on jo useampi vuosi, kun on sitä pelannut sitä Final Fantasy 14. Ja on muuten, no ei toi kästi ei vissiin agroakaan, me ollaan sen verran korkealla tasolla. Mutta niin, ainakaan silloin kun pelasin sinne tasokatto 50 asti silloin se taisi olla ensimmäisenä vuonna, kun Final Fantasy 14 se Realm Reborn oli Pleikka kolmoselle ilmestynyt, niin pelasin sen silloin sen main-skenaarion läpi 50 tasokattoon asti. Ja, niin, sinä aikana ei aivan hirveästi sillä maailmankartalla näkynyt niitä porukoita sitten. Että se oli ihan yksityisyritystä pääasiassa. Ja niin, myös minä yksistäni siellä juoksentelin välillä, liityin feitteihin ja näihin maailmabossitaisteluihin. Niissä oli aina kymmeniä ja taas kymmeniä pelaajia mukana. Ja kyllä on paljon hyviä muistoja siitä, mutta nyt jos aloittaisin 14 pelaamisen, niin siinä menisi kyllä varmaan kauan ja hartaasti, että aluksikin pääsisin taas jyvälle siinä pelissä. Ja muutenkin niin kun siinä on tullut sitä Heavensvardia ja nyt sitten toi Stormblood on se uusi iso ekspansioni, niin kyllähän siinä on jo kerraksensa. Sarkabardissa on myös oma tämmönen musiikkinsa, tämmönen seesteinen. Jaha, Evil Eye ei tykännyt. Hei, meillä ei muuten oo noita Trust NPC:itä mukana ollenkaan. Pärjääköhän meikäläinen yksistänsä tälle Evil Eyelle, se jää nähtäväksi. Otetaan täältä kaikki meidän abilityt käyttöön. Ja ei kyllä Defenderia pitänyt laittaa, mutta olokot ainakaan ei saada niin paljon vahinkoa. Unohdinkin Trust NPC:t ottaa mukaan tähän. Jos rupeaa näyttämään pahalta, niin sitten pitää vaan juosta karkuun. Sturmbindi voi olla, että meidät pelastaa tästä taistelusta, jos joku. Ei hyvältä vaikuta. Joo, ehkä me disengageataan ja lähdetään vaan juoksemaan juna perässä. Jos ehditään tuonne. Toi on kyllä paha, kun ei muista tuota Trust NPC:tä laittaa päälle, kun ne toi seuraava ruutu aukeaa. Onneksi ei aivan hirveän pitkälle keritty. Niin meillä on ehkä teoreettiset mahdollisuudet on selvitä tuonne. Paitsi että toi gravity hidastaa meitä aivan liikaa. Surkeus. Niin ja nyt sitten ne Trust NPC:t mukaan kuvioihin ja äkkiä. Kupipi ensimmäisenä saa parantaa meidät, jos se kun joudutaan uusiin taisteluihin. Mä heti huomasin, että noin luurangot oli paljon verenhimoisempia kuin meikäläisellä oli toi hela oli tippunut tuon verran matalammaksi. Tää oli vissiin vaan field manual, se ei meitä kiinnosta niin hirviästi, että
Mutta Survival Guide meitä kiinnostaa aivan maharottomasti. Koska sen kautta päästään teleporttaamaan takaisin tänne sitten. Kuoleman jälkeen. Kyllä meidän yksi taistelu pitää ottaa. No, varmaan joka tapauksessa joudutaan ottaa tuota taistelu. Ennen kuin kohdataan ensimmäinen semmoinen Notorious Monster. Nyt Black Dragon. Se on vähän sama kuin Final Fantasyissä aikaisemminkin silleen, että ne, jotka on aikaisemmin ollut tuollaisia tiukkoja bosseja, niin sitten kun sä nostat tasoja tarpeeksi, niin sitten ne tuleekin vastaan ihan rivivihollisina. Ja ovat suhteellisen helppoja. En kyllä helpoksi en sanoisi tuota missään muotoa tuota Black Dragonia, vaan varmaan täällä sarkaparkissa, mutta täällä on meillä tämä Survival Guide. Noin, nyt päästään teleporttaamaan tähän kuoleman jälkeen. Tämä toinen on sitten Field Manual, eli periaatteessa katsotaanpas mitä Field Manual meille täältä. Training, Field Support, saadaanko me täältä kirkumusfektion? On joi, täältähän saa alter egoja. Oho! Minkälainen on Sakura tai Korumoru? Oiskohan siellä Black Magea saatavilla? Se voisi olla tuota niin meidän pelastus tulevaisuudessa, tämä Korumoru, jos se on Black Mage, mutta tuota, en nyt tuota niin osaa sanoa. Ei joka tapauksessa täällä nyt Repatriation, mikähän se on? Nothing for now. Tulemme tänne uudestaan katsomaan, että josko saatais täältä. En oo tiennyt, että noissa Field Manualeissa on tuota niin Trust NPC:itäkin pystyy saamaan. Siis aivan mahtavaa kerta kaikkiaan. Kartta kertoo, että me olemme tuolla luolan suuaukko siintää tuolla. Siellä luolassa niitä odottaa yksi kolmesta Fritchisaittia vartioivasta Notorious Monsterista. Täällä on näitä muinaisia raunioita täällä Sarkapartissa. Että hyvin paljon kuulostaa niinku toi nimen tommonen etymologia, niin kuulostaa vähän niinku olis Angband. Sehän tunnetusti on tuota Tarusormusten herrasta, tai tuon Keskimaan, J.R.R. Tolkienin Keskimaan semmoinen muinainen noitakuninkaan pohjoinen linnake. Ja kyllähän se totta on, että kaikki, jotka niinku tämmösiä fantasia roolipelejä on, oli sitten tuota japanilaisia sellaisia tai mitä nyt ikinä, niin kyllähän ne on tunnetusti paljosta velekaa J.R.R. Tolkienille. Ja nyt pistetään täältä yksi Lost Soul pakettiin, että saadaan parannettua meidän ukkelia. Mikä siellä hankkaa siellä taustalla? Oi, sieltä tuli Etemmu tuli kanssa mukaan taistoon. Kyllä me siinä tapauksessa otetaan täältä meidän kaikki mahdolliset abilitit mukaan. Tympiähän se on, että vaan nyt ei tulisi enempää kavereita mukaan taistoon. Siis mitä ihmettä? Is out of range. Ihan vieressä seisoin ja koko ajan kirvesmies valittaa. Ei ollutkaan isku etäisyydellä.
Heksen pupipillakin on kohta jo noi manapongot niin matalalla, että ei, ei kohta enää parannellakaan, mutta sillä ei varsinaisesti ole väliäkään, koska me ollaan menossa kohti. Kohti kuolemaa joka tapauksessa. Pistetään kuulkaas kunnos turbiinit pyörimään. Aika huonosti teki kyllä eteen muuhun. Pitää saada Aiamen kanssa tehtyä skill chaini, niin sitten rupeaa lyyti kirjoittamaan. Keimeihin. Joo, katsotaan, niin me saadaan tappaa nämä kaikki luurangot, mitä täällä pyörii täällä. Kuitenkin tuntuu, että niin oikein vetää puoleensa nämä, kun sä taistelet tässä, niin ne pikkuhiljaa rupee hivuttautumaan sieltä vähän niin kuin tietokone ohjaisi niitä kohti ja sitten lopulta pääsevät mukaan taisteluun. Mihin se Lost Soul meni? Noin kyllä valitakaan, vaikka se olisi lähtenytkin pois. Tai sitten se oli niin matalatasoinen, että se ei sitten agitoitunut meidän läsnäolosta. Niin, ja täällä kohta pitäisi näkyä meidän turmiomme. Siellä se on. Boreal Hound. Se vahtii täältä Fritzisaittia, eli Triangular Fritzisait. Ja kattokaa nyt, minkälaista lämää se saa aikaan. Voidaan taistella, mutta me ei voida voittaa. Se on vaan näin. Voidaan täältä Boreal Houndin noita speksejä katsoa, eli siellä on Boreal Houndin voima on mahdotonta mitata, se on sen verran voimallinen. Pistetään skill chainia tulemaan. Tonnia silti, kattokaa kuinka pieni murunen siltä on mennyt tuolta heloista, että ei. Ei kyllä minkäänlaisia, ei niin kuin minkäänlaisia mahdollisuuksia olisi tämän Boreal Houndia päittää. Tällä on ilmeisesti aika low defense, koska tää meikäläisen warrior iskee kuitenkin semmoista niin 200 HP:n iskua, mutta sillähän ei oo tosiaan ilmeisesti Boreal Houndin massiivisia helavarantoja, ei. Niitä ei edes kutitella suorastaan, voi näin sanoa. Eli metaani hönkäys 400 HP:tä tivutti meidän level 51 Floji N:ltä, eli on kyllä aika masta lämää sai aikaan hän. Mutta tämä me toki tiesimme, koskapa tuota niin. Niin. Tuo on tarkoitus paljon isompi tasoisella ja isompi määräisellä ryhmällä päihittää. Mennään Zargavardiin takaisin ja tapsit säästetään siihen, että voidaan ostaa noita Trust NPC:itä mahdollisesti noista field-manuaaleista. Pitää oikeasti mennä oikein verkkoon katsomaan ja ottamaan selvää, että mitä nämä on nämä Trust NPC:t. Onkohan ne jotain koska tiedän, että nyt tällä hetkellä on kun on tämä Halloween-kausi, niin täällä on menossa semmoinen varmasti noissa isoissa kaupungeissa, Bastogissa, Sandoriassa ja Windustissa, varmaan Jeunossakin, niin on menossa tämmöinen Halloween-kampanja. Siellä on kaikkia mörköjä, kulkee ympäriinsä kaupungissa ja niin edespäin. Sama juttu oli Final Fantasy 14 silloin, kun oli Halloweeni, niin siellä oli jonkin sortin kummitusfestivaali. Koillisnurkkaan nyt käymään, niin
sieltä löytyy sitten seuraava Fritzi-saitti. Yksi vaihtoehto olisi tietysti varmaan ehkä mahdollisesti käyttää Scroll of Instant Harppia, että me päästäisiin harppaamaan kesken sen monsteritaistelun, mikä aina sitä Fritzi-saittia siellä suojelee, mutta en tiedä. Voidaan sillä viimeisellä Fritzi-saitilla, niin voidaan kokeilla sitä, mutta nyt toistaiseksi ei. Joo, suunta on oikea. Täällä voi olla, että me ei pystytä välttymään tämmöisiltä jättiläistaisteluita, sen verran näyttää niitä täällä pyörivän. Ja ne on todennäköisesti semmosia, jotka agroontuu kyllä meidän läsnäolohon. Hienosti käänsit seljän sopivasti meille. Kivaa! Niin nyt sitten jännitetään, että koska täältä tulee vastaan ja mikä hirmu siellä se on. Boreal Koeurl. Koeurlilla taitaa olla tämmönen vanhit kill -hyökkäys, joten yritetään päästä tuonne luolan perälle ennen kuin se rupeaa sitä lataamaan. Niin... sieltä kysymysmerkit. Noin, Fritzi-saitti saatiin sieltä. Ja nyt sitten karkuhuppaan. Juoksoikohan se meidän peräs loppuun asti vai selvitäänköhän me tästä? Täälläkin jäi sinne. Katsotaan. Lähtökö toi? Ei agroontu. Niinpä niin. Tämä tuli kivi persaukseen. No, pysähdytään täällä luolan ulkopuolella ja katsotaan, jos se Boreal Koeurli sieltä hyökkää kimppuun, niin se on joka tapauksessa menoa, niin aivan sama, vaikka me pikkusen junailtais näitten jättiläisten kanssa tässä nyt joka tapauksessa. Niin nyt katsotaan, mikä siellä odottaa. Tervetuloa. Paikka ja mitä. On tämä kikasin tigeri. Nämä on aika tämmöisiä helppoja. Otetaan tästä gigas tiger silmätikuksi. No. Tiger vaihdetaan. Nyt. Se otetaan päiviltä ihan ihkaa ensimmäiseksi. Noin, koska se on helpoin. Helpoin siirtää sitten Frost Gigakseen. Täältä tulo kukas nyt. Sturm Wind. Noin. 5-7-8 meni. Eikä meillä ollut edes aggressoria ja vuokraita ja muuta kivaa päällä. Kyllä se vaan täytyy nyt varmaan ajatella, että siinä kävi nyt sillä lailla, mitä en arvannut, niin se, että se tosiaan jäi se. Jäi se nyt sitten tämä Boreal Koeurli sitten sinne ihan omaan arvoonsa ja... Nyt kun vielä pistetään tämä päiviltä, niin sittenhän meillä on mahikset ihan oikeasti selvitä ihan yhdellä
kuolemalla tästä Fritzisaittien metsästysseikkailusta. Niin, aijamme, käytäpäs weaponskilliä. No ei se käyttänyt, niin hoidetaan tämä musta kyllä viesti. No niin, ollaan saatu näköjään noita experience pointsiakin kuitenkin jo. Ollaan menossa kohti sitä level 5-2. Ajattelin, että ennen seuraavaa videota, että nyt kun me saadaan avattua tämä limit break level 2, niin ajattelin, että voisi olla mukavaa sitten kerätä tasoja sinne 60 asti. Ja hyvin paljon mietin sitä, että pitäisikö meidän jo kohta ruveta miettimään sinne tuonne Castle Zvahliin menemistä. Voin sinne kokeilla mennä, mutta todennäköisesti siellä olevaa pelin päävastustajaa vastaan meillä ei ole mitään sanomista vielä näillä tasoilla. Ja näin vähillä Trust NPC-hahmoilla, että olen miettinyt, että pitäisikö meidän tehdä tämmönen Rhapsodies of Vanadieliin kokonaisuuteen kuuluva tämmönen tehtävä, josta pystytään saamaan semmoinen Rhapsody in White -avain esine, jolla me saadaan sitten 4. Trust NPC-hahmo meidän jengiin. Mietin sitä tarkasti ja sen takia varmaan seuraavan videon iskeytymisessä eetteriin niin menee huomattavasti pidemmän aikaa, koska aluksikin se, että pitää grindata ja sitten se, että mietin tosiaan sitä, että mikä on paras etenemistapa. Mehän saadaan ihan kohta puoliin nyt kun voidaan täältä katsella tätä tavaroista se, että meillä on täällä odottamassa tämä meidän Executioner ihan muutaman tason päässä, niin meillä on jälleen kerran taas astetta kovempaa iskuvoimaa saatavilla. Oi Evil Eye, oliko sinun ihan pakko? Ajaa, no, jos et sä kerran haluat tapella, niin ei väkisin. Tulithan sä sieltä, pallosilmä. Saat maistaa täältä skilt-seiniä. Kattokaa nyt. Sieltä Hobaku iskeytyy eetteriin ja noin, sieltä skiltsipää. Aivan hienot damitsit. Exenillekin voisi mieluummin käyttää pentatrastia tai näitä muita tehokkaampia skiltseinejä. Täällä on näköjään demoniluokkaan kuuluvia viholaisia täällä. En osaa sanoa, että millä perusteella ne agroontuu, että onko se äänen perusteella vai... Ei. Näköjään äänen perusteella. Kyllä me voidaan sut höykyttää, se on ihan rutiinia meikäläiselle. Mitä Hobakuko meni hupiin? Ihmeessä. Ei mennyt hupiin sen, saatiin skitseihin.
Skill save tehtyä. Taas vähän sotahuutoa. Sotahuutoa tästä ja... Se on muuten se, se Rhapsody in White, joka on se key item, jolla saadaan se neljäs Trust NPC-joukkueeseen. Niin tietämättäni niin olen pistänyt sen itse asiassa alulle sen tehtävän, koska meillähän ihan ensimmäisessä videossa Final Fantasy 11 pelailua, niin alkoi se Rhapsodies of Vanadiel lisäosa. Ja se, kun astettiin Selbinaan ensimmäistä kertaa sinne satamakaupunkiin, niin se siellä tuli cutscene, joka oli osa tätä kokonaisuutta. Niin, sieltä me pystytään sitä seikkailua sitten jatkamaan. Demon Wizard ei olisi nyt ottanut onkeen sanottu. Okei, se tietenkin. Onhan vaan toi Dark Elementali ei agitoitu tästä. Noin, se lähti hupakin. No ja Pentatrastikin valitettavasti ei saatu skill chainia, mutta sieltä kun tuli kovatasoiset weapon skillit jokaiselta hyökkäävältä haamoluokalta, niin ei paljon Dark, tai toi Demon Wizard, niin ei paljon kuinka paljon teitä oikein on täällä? Aika paljon, katsotaan Agron tulko. Dark Elemental saa jäädä omaan arvoonsa. Tuostaan tänne ja katsotaan, saataisko me... Mikä tuolla on? Niin, siellä on, onko siellä meillä meidän Boreal kolmas vihollinen, mitä vastaan me lähdetään tappelemaan. Se voi hyvinkin olla. Mutta hoidetaan nyt nämä demonista alkuvuosiensa. Kyllä paha yhdistelmä, kun on slow ja darkness. Muutenkin tarpeeksi harvoin tulla kirveellä pääsee huta-asemaan, niin sitten kun on vielä slow päällä, niin ei hyvä. Eksen millä onneksi siellä hyvää jo tuhoa. Ja nyt saadaan hyvä noiskiltseen. Kestävä pirulainen ihan kirjaimellisesti. Mutta ei mitään sellaista, mistä me ei selvittäisi. Varsinkaan pistettäisiin vähän näitä weapon skillejä, tai noita job skillejä täältä. Berserkkiä sun muuta, että saataisiin vähän enemmän lämää aikaiseksi. Focus ja dodge kanssa aika kivoja tuota. Tämäkin kaikki olisi niin paljon helpompaa, jos olisi semmoinen hahmoluokka edustettuna, joka pystyisi tuon näkymättömyyden loitsimaan ihan itsestänsä, ettei tarvitsisi mitään kirkumspektionia tai mitään tällaista. Harjoittaa! Eli kaikki tytöt ja pojat siellä kotikatsomuissa, jotka aikovat jossakin vaiheessa Final Fantasy 11 lähteä NPC ja hahmojen kanssa läpäisemään, niin, ottakaa tästä vaari, aloittakaa peli Thiefillä, Thief-hahmoluokalla tai White Mageillä tai jollakin loitsintakykyisellä. Red Magekin on ihan hyvä vaihtoehto, koska
näissä Trust-NPC-hahmoissa ei ole sitä niitä pystyviä niitä tarvittavia loitsuja tekemään. Noin. Ja nyt sitten. Siellä se on. Boreal Tiger. Toivottavasti se Boreal Tiger ei tapa meitä ennen kuin me päästään tuonne. Siellä se kysymysmerkki on. Älä tee mitään radikaalia. No niin. Please. Otetaan täältä. Instant Warpia käytetään. Eli sitten Interrupt. Hyvä Exempille joutunut sijaiskärsijäksi. Mitä? Jaha. Mitä se käytti? Siis jotakin aivan jäätävää hyökkäystä. No, anyway, saatiin mitä haluttiin. Tultiin hakemaan fritsisaitteja ja me saatiin kerättyä fritsisaitit, joten kahdella kuolemalla tämä nyt meni. Ajattelin alun perinkin, että se menisi kahdella kuolemalla silleen, että suosiosta kuollaan kahdelle ja sitten käytetään instant warpia siinä viimeisessä, mutta ei nyt keritty käyttää instant warpia, kun sieltä tuli 700 HP:ta vievä hyökkäys. Aivan jäätävää. Elikkä tuollaisia taisteluita olisi pitänyt loppuun asti viedä aikoinaan Final Fantasy 11, jos olisit halunnut tämän Limit Break 2 päihittää. Sulaa hulluutta, sanon minä. Maatti kertoo, että the very thing you crossed another great threshold today. Ja jälleen kerran sanotaan, että tämä on vain alkusoitto sille, mitä tuleman pitää. Että kun level-limitti on nyt 60, niin voitte kuvitella, että kun 5 leveliä aina yksi Limit Break-questi tuo tullessansa, niin meillähän on niitä vielä kurumykket. Mutta nyt teleportataan sinne Selviinaan. Ajattelin, että nyt tai ei koskaan on aika hommata se 4. Trust NPC. Se on ollut mahdollista jo jonkin aikaa. Mutta niin. Onko se Kolshussussa vai missä se on se Selviina? Mutta nyt vasta oikeasti ajattelin, että nyt on sen aika. Tähän asti on niinku verrattain hyvin pärjännyt kuitenkin näillä 3 Trust NPC:llä. Ehkä olisi ollut hieman helpompaa mennä ne jotkut Castle Ostroja tai noi Delkfoot Stomerit ja tuollaiset voi, mutta voi olla, että tämä oli nyt ihan hyvät tämmöiset oppiraat maksettiin tässä tähän asti. Ja nyt sitten käydään hakemassa se 4. Trust NPC ja ollaan onnellisia kaikista niistä oppitunneista, mitä 3 Trust NPC:n kanssa ollaan saatu oppia. Elikkä täällä tuolta me saatiin tietää silloin siinä alkuperäisessä Selviinä katsiinissa, kun tänne astuttiin, että täällä tarvitaan Adventurerin apua Nailina täällä sanoo, että sinä vastasit meidän kutsuihimme. Ja Aberlard antaa meille tehtävän. Entrepreneur, associate of mine known as Gilgamesh has had your name on his lips the past several days. You rescued a young woman adrift at sea and she spoke quite highly of you when she woke up. Fighting you has removed one burden off my shoulders, but there remains yet another. Elikkä pitää käydä hakemassa vähän sen mehiläisen pölytystä. Crack of Holland ja Crack of Demin ympärillä niitä on, eli tuolla Constant Highlandsissa ja Lafayne Highlandsissa noita
piipolleneita on mahdollista saada. Ja tuota niin, kolme sellaista pitäisi löytää. Ne on valitettavasti aika rare droppeja. Niitä voi ostaa myös auction houseista, mutta valitettavasti ne on aika tyyriitä, mutta tuota niin, seuraavassa osassa tavalla tai toisella me ollaan hommattu kolme piipollenia ja siirrytään eteenpäin elämässä ja toivottavasti kohti neljää Trust NPC-hahmoa kerralla. Ja tuota niin, tällä kertaa tällaista saatiin vähän eteenpäin mission 5-2 ja sarkapardiakin päästiin vähän kurkistamaan. Tällä kertaa tämä oli tässä. Kiitos kaikille seuraamisesta. Minä olin Fuojien ja tämä oli Let's Play, eli pelataan Final Fantasy 11. Se on...